Tänään on kuulkaas hyvä päivä. Tänään on nimittäin Tesla-videopäivä ja se liittyy tällä kertaa tuohon multimedia-hommiin, tuohon mun Model 3. Tässä on paketti, minkä mä sanon Tlyardilta, eli Tlyard. Täällä on tämmönen multimedia-näyttö tuonne Model 3 keskikonsolin takaosaan. Eli mä pääsen nyt nauttimaan siitä niin sanotusta Highlifeista, eli Highland Lifeista, koska niissä Model 3 Highlandeissahan on siellä semmoinen hieno näyttö. Ja tietenkään tässä mun 2019 mallin niin sanottu Chromilista Model 3 vanhan liiton kikkareissa ei semmoista oo, niin tälläpä ilmeisesti saadaan semmoinen sinne värkättyä. Eli otetaan homma käyntiin ja paketista ulos ja sillä tavalla. Täältä löytyy pehmusteita. Tää oli ihan siististi toteutettu pakkaus. Täällä on ohjelehdykkä. Täällä näytti olevan ihan hyvin kerrottuna, miten tämä toimii. Tutustutaan siihen sitten, kun on saatu se asennettua. Mutta nyt sitten napataan tämä täältä ulos ensin. Täältä löytyy myöskin sitten tämä johtosarja, millä tämä kytketään sinne auton väylään. Pitäisi olla kohtuullisen helppo varmaankin sinne kytkeä. Tämmöinen perusverhoilutyökalu. Niitä on aina hyvä olla. Niitä hajoaa välillä. Sitten on tämmöinen, tämä on mikrokuituliina. Joo. Ja sitten tämä itse näyttö on täällä. Eli se näyttää tältä. Näitä oli vähän erilaisia versioita. Tässä on tämmöinen hopeinen reunus tässä versiossa ja sitten tämä taisi olla, no täältähän se nähdäänkin, mitä tämä oli, eli 4G-versio. Eurooppa-versio ilmeisesti. Mutta tässä kun tosiaan tätä silmäilin, niin täällä näyttää olevan USB-C-lähdöt. Tuossa on niin kuin nuotin kuva ja tuolla on salaman kuva, että onkohan nämä niin kuin kuitenkin molemmat oikeasti ehkä niin kuin antaa virtaa ja sitten ääntä ulos. Ehkä, tai sitten ne on vaan jompsin kumpsin, mutta noin ne oli tuohon merkitty. Ja sitten tosiaan täällä näyttää olevan, kun täällä on tosiaan tämä ilmaräppänä täällä, eli tällä ei tarvitse kokonaan luopua siitä niin kuin takapenkkien puhalluksesta, sille on edelleen olemassa tämmöinen, tässä ei toki ole mitään sen kummempaa säätöä, ja onhan tämä varmaan vähän pienempi kuin se Orkis, mutta kuitenkin kiva, että saa sinne takapenkeillekin sitä puhallusta, jos tykkää. Mä en kyllä aina ole tykännyt pitää sitä päällä, koska se tulee välillä aika kuumaa, ja se on tullut takapenkiltä kommenttia, että saako tämän pois päältä, niin kyllä sen onneksi saa. Tuolla näyttää olevan jonkinlainen kaiutin myöskin tuolla sitten tuon puhallusjutun sisällä ja tuolta se sitten hönkii ilman tuonne ritilälle ja tuolta ulos sitten. Jep. Ja tuossa on tuo kaapeli, millä tämä kytketään sitten. Tämä on Android-pohjainen, tämä softa täällä sisällä ilmeisesti ja täällä pitäisi pystyä nyt tekemään sitten niin kuin siihen autoon liittyviä asioita, mutta sitten myöskin näitä tietysti niin kuin video- ja musiikkijuttuja ja näin, niin mennään niihin tarkemmin sitten, kun on asennettu ja päästään oikeasti kokeilemaan, niin turha tässä nyt vielä hehkuttaa niitä, kun ei tiedetä, kuinka ne pelaa. Veikkaan, että meidän takapenkkiläiset saattaa tätä ihan arvostaa. Tämä videohan on tietysti toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Tlyardin kanssa, ja senpä takia koodilla VALEINSSI pääset tekemään ostoksia huomattavasti edukkaammin, eli mehukas alennus napsahtaa tästä, ja taitaa tulla kaikesta muustakin sieltä Tlyardin verkkokaupasta, ja jos oot sinne menossa, niin meet tuolta videon kuvauksesta tietysti linkillä sinne, niin varmasti tulee sitten niin kuin meikäläisen piikkiin kaikki klikkaukset, mitä sieltä sitten tehdään, ja silloin tavaraa virtaa jatkossakin tänne suuntaan. Ihan vapaasti voit nautiskella tästä ihan pelkästään videosta ja näin, mutta jos jotakin tämmöistä haluat, niin käytähän sitten toki sitä meikäläisen koodia siinä kohtaa. No niin, nyt on sujuvan luontevasti saavuttu tänne takapenkille. Pahoittelut, jos täällä vähän kaikuu. En tiedä, lupaako se hyvää sille näytön kestävyydelle, että tuossa mun mielestä on niinku kengänjälki tuossa tässä paneelissa täällä, että no joo, toivotaan, että niitä osumia ei tule siihen näyttöön sitten. Mutta tämä otetaan nyt tällä työkalulla tästä ensin irti. Siinä ei mun mielestä pitäisi olla mitään muuta kuin ottaa vain. Näin. Sitten jos otetaan tuosta tuo liitin irti. Noin. Ja tätä ei sitten enää kohta tarvitakaan. Otetaan seuraavaksi nyt sitten tämä alaosa tästä irti. Otinkin itse asiassa tämän alimman tuolta irti salaa. Mutta sitten vielä tämä tästä väliltä. Tämäkin pois. Täälläkö oli oikein ruuvit. Tuosta napataan nuo pari torksia irti. Niin ei rikota tätä muovilätkää. Sitten saa vaan vetää pois.
näköjänsä tässä mun autossa tänne tulee vain yksi johto, tai tuolla on oikeastaan kyllä toinen sitten tuolla jemmassa, mutta se ei näyttänyt olevan nyt käytössä. Eli tässä vanhassa kolmosessa tänne ei näyttänyt tulevan erikseen USB:lle virtajohtoa. Niin, tai itse asiassa se on tämä lienee se USB:n virtajohto sitten, mikä tuossa oli. Mä nyt laitan tämän tänne jemmaan. Tätä ei mun mielestä nyt tarvita. Niin se voi olla vaikka tuossa. Sieltä se toivottavasti sitten löytyy tarvittaessa. Mutta tässä on tää liitin. Ja mullahan täällä nyt on välissä jo tavaraa. Eli mä oon laittanut tänne tämän välipalan niin sanotusti tänne väliin. Niin tuohon pitäisi nyt saada vielä lisää kamaa sitten, niin joudutaan tuota vähän tuosta irrottelemaan. Ei sillä tarvista noin väliä, että kumman tuosta nappaa. Niin. Mä nappaan tuon. Eli mä oon laittanut tämän OPD-pistokkeen tänne. Ei ole kertaakaan vielä käytetty kyllä, mutta siellä se nyt on. Niin. Sen takia täällä on tämä pätkä välissä. Mutta laitetaan sinne vähän lisää pätkää väliin, niin tuon voi sitten laittaa tuonne jemikseen, jos se sinne mahtuu. No niin, eli tässä olisi tämä johtosarja nyt sitten. Mun mielestä tätä ei tässä tarvittu. Täällä ei ollut tällaista johtoa, mikä pitäisi niin kuin tulpata tällä, niin ehkä pannaan se sivuun. Mutta täällä on tosiaan tämä, mikä pitäisi asentaa tuonne väliin, niin nyt toivotaan, että tämä on oikeaa sorttia. Kyllä se sinne napsahti. No joo, nämä johdot on aika jäykkiä, kun niitä on paljon ja niitä on vähän vaikea saada tuonne tukittua, mutta koska tilakin on pieni, mutta noin se siinä ehkä nyt menee. Tämä menee tuonne apukuskin penkille, tämä johto. Sillä saadaan sitä liikuteltua. Katsotaan, miten saadaan se asennettua, mutta ensiksi nyt katsotaan, että saadaan tänne tämä näytön johto paikallensa. Täällä on myöskin liitin, eli tämän voi irrottaa tästä, jos ei halua laittaa tuota apukuskin penkin liitäntää ollenkaan käyttöön, niin tuosta se voi napata pois. Mutta otetaanpa se näyttö nyt tähän, niin saadaan sovitella sitä. Eli tuosta vielä näkyy tämä asennus, eli tuo on se originaaliliitin, tässä on se välipala tätä varten, tätä näyttöä varten. Tuolla on sitten tuo toinen välipala vielä jatkoksi ja tuon tukin tuonne alle. Tähän nyt tulee vähän tämmönen ikävä mutka tähän kohtaan, mutta sen kanssa koitetaan pärjätä. Sitten näyttökehiin. Eli etsitäänpäs täältä nyt sitten liitin. Näyttäisi olevan tuossa. Joo, mä päädyin tuomaan tämän johdon näytölle nyt täältä, tuolta takaa. Eli uitin sen täältä alhaalta nyt sitten tämän puhallinsuulakkeen takaa ja tuolta noitten rautakiinnikkeiden välistä tänne ylös sitten. Niin tuohon se on aivan nätti kytkeä ja sitä voi vähän sitten työntää tuonne takaisinpäin sitten, kun se johto on kiinni. Näyttö on siellä paikallansa. Siinä ei ollut muuta kuin ruuvit takaisin sitten ja levyt takaisin paikallensa. Ja aavistuksen se on tällainen, niin kuin, se ei ihan niin kuin pure siihen niin paljon kuin voisi toivoa, mutta kyllä mä uskon, että hyvin se paikallansa sinänsä pysyy. Koska ne kiinnikkeet on siinä alkuperäisessäkin semmosia, että siellä on ne semmoiset metallikorikiinnikkeet, mutta sitten siihen vain painuu se semmoinen muovipiikki ja siinä ei ole mitään, mikä niin kuin lukittuisi tavallaan kiinni. Niin sama juttu tämän kanssa. Edelleen mulla on tää OPD-pistoke, se jää myöskin sinne väliin, mutta nyt täältä tulee sitten tämä apukuskin penkin ohjauskaapeli, niin katsotaan saisinko mä sen viriteltyä vielä paikalleen, sen saisi senkin ominaisuuden käyttöön. No niin, ja jotta sitten saadaan tämä penkin liikuttelu toimimaan tuolta näytöltä käsin, niin täytyy mennä tänne käsiksi. Ja jotkut oli kokenut tämän ilmeisesti hankalaksi, eikä ollut sen takia tehnyt tätä ollenkaan, mutta ei huolta, tämä ei ole mitenkään paharasti. Täällä nimittäin tuolla on vain yksi pultti. Se on T20 torksi, tuommoinen. Eli sen saa esimerkiksi hylsyllä nätisti tuolta. Melkein tuli käsin pyörittelemälläkin, mutta vähän kun tahmas, niin käytin sitten räikkää siinä apuna. Mutta sitten se hankalampi homma tavallaan on vain se, että tämä, mikä on tuolla penkin rungossa kiinni, niin se pitää ihan vaan repästä sieltä käytännössä irti. Tai no, kukin nyt sitten käyttää semmoisia menetelmiä kuin haluaa, mutta se on tosiaan siellä kolossa niin, että se pitää. Mä otin täältä vähän ylhäältä ja alhaalta kiinni ja nyppäsin tuosta, niin sain sen sieltä tulemaan niin, että se vielä kohtuu ehjänä on pysynyt. Tätä ei tarvi irrottaa, tuohon olisi semmoinen työkalu, millä tämän saisi irti tämän vyön, mutta ei tarvi. Tässä on nyt kaikki
kaikki mitä tarvitaan, ja jos hirvittää tuon irrottaminen, niin tää oli kyllä sen verran joustavaa tää muovi, että melkein vaikka toi jättäisi kiinnikin, niin saa täältä irrotettua tämän liittimen, koska se on tossa noin se, mikä pitää irrottaa. Tämä johto irrotetaan vain tuolta, eli täällä on nämä napit, mitkä ohjaa tätä penkkiä, niin niiden johto on tässä, ja me laitetaan tuolta näytöltä tuleva johto sitten sinne väliin, jotta se pääsee syöttämään sitten komentoja tänne suoraan tänne penkin säätimelle. Niin mä oon tuonut tuolta välistä nyt sitten tämän tuolta penkin alta, ja täytyy vaan laittaa se sitten sinne sillä tavalla, ettei se jää mihinkään väliin sitten, kun tätä penkkiä liikutellaan, ettei se ole missään sitten jumissa tuolla kiskossa. Mutta ihan simppelisti tuohon vaan sitten tämä tänne väliin, ja kytketään sitten tuosta päästä tonne kiinni, noin, ja siinäpä se sitten vaan kaikki takaisin paikalleensa. Täältä vähän tuotakin pitää pikkusen tätä muovireunaa tuolta kääntää, että sen saa menemään tuosta nätisti sitten tonne yli. Tuo tuonne kolonsa takaisin. Noin. Sitten vaan lopultti tuonne takaisin. Tuossa näkyy mun ajatusta tuosta, miten tuo johdon voi laittaa, eli se on nippusiteellä kiinnitetty tuolla penkin alla keskellä menevään yhteen johtoon, niin se pysyy siinä poissa kiskoista, ja sitten on sen vienyt vaan tuolla tavalla, ja se menee sitten tuon vasemman puolen kiskon alta tuolta se johto. Tuolta noin. Vielä parempihan sen olisi, jos sen tuon lattiamaton alle pujottaisi. Tuolla on tuo sauma tuolla, mutta en jaksanut ruveta, se on vähän hankala nyt sitten uudestaan repiä kaikki tuolta, että saa sen tuonne keskikonsolin alta sitten tulemaan ylös, niin mä menin nyt tällä. Ja näin kun tuo penkki on paikoillaan, niin sitähän ei näy tuolta ollenkaan sitä johtoa tuolta penkin alta enää. Nyppäsin sen verran tästä vielä irti, että näkyy tosiaan, että tuolla lukee toi 4G-simmi, eli sen paikka on täällä, että se on ihan kyllä tässä helppo laittaa tämän asennuksen jälkeenkin, kun tämän pystyy tosiaan tästä vaan niin kuin nappaamaan irti tämän näytön tällä tavalla, että se ei nyt sillä ole sen kummemmin tuossa kiinni, mutta kyllä se siinä hyvin paikallansa pysyy. No niin, kurkataanpas nyt sitten näitä toiminnallisuuksia. Eli tässä on tämä pääruutu ensimmäisenä. Täällä on lämpötilan säätö, eli silloin kun on autossa ilmanvaihto päällä, se pitää siis olla tuolta eturuudulta päällä, että se täällä puolella pelaa, niin silloin tosta säädetään sitä voimakkuutta ja tuosta se pannaan päälle tai pois. Se tuntuu pelaavan ihan hyvin, mutta se näyttäisi, että tämä vaikuttaa tähän niin kuin koko auton puhallukseen. Eli myös tuolla edessä alkaa kohisemaan sitten kovempaa, jos täältä laittaa lisää poweria. Aikamoinen puhallus siellä käykin. Ja vastaavasti sitten tosiaan tuosta kun painaa, niin sitten täältä ei enää tule mitään. Eli tämä vaikuttaa vain tähän, että tuleeko tästä takapenkin puhaltimesta sitten ilmaa. No sitten jos tänne jää porukkaa tänne taakse istuskelemaan, jos vaikka kuski lähtee ruokakauppaan ja takapenkille sitten nuoriso jää lukemaan suhteellisuusteoriaa. Sitten tuosta voi laittaa tuon pitomoodin täältä takapenkiltäkin päälle, jos se unohtuu tuolta edestä laittaa, niin sitten pysyy sisätilat miellyttävän lämpöisenä sitten silloinkin, kun ei muuten auto ole käynnissä. Samaten tuosta pystyy ovet avaamaan tuosta toisesta napista sitten. Täältä kun mennään eteenpäin, niin täällä on nämä takapenkin lämmittimet saa tosta. Voi säätää sitä voimakkuutta sitten sen mukaan paljonko kukin itseänsä haluaa grillata, ja sitten saa tuosta kaikki kerralla pois ihan nätisti. Ja sitten tosiaan laitettiin tämä penkki toimimaan, niin silloin sitä pystyy täältä näin ohjaamaan, että jos tähän nyt pitää saada sitten joku perheen lemmikkinorsu tai joku muu mahtumaan tähän taakse, niin sitten voisin tehdä tilaa täältä takaa käsin sille, että ajetaan tuota penkkiä sitten tuonne vähän kauemmaksi. Tai jos haluaa leikkiä, että tämä olisi joku tämmöinen niin kuin Langi 7-sarjan Pemari tai joku muu, että sitten täällä voi takana tässä kohtaa istuskella sitten mukavasti ja saa itsellensä oikein ruhtinaalliset tilat, niin semmoistakin voi tällä nyt sitten leikkiä, kun täällä tämä säätö on. Tämähän taisi uudemmissa kolmosissa olla tämäkin vakiona. Tai nyt on tässä vanhassakin sitten tämän näytön kautta. Jos haluaa tämän pois päältä, sen saa tosta noin. Johonkin kun klikkaa vaan, niin se tulee takaisin. Täällä on volyymesäätö sitten täällä. Tämä vaikuttaa myöskin niin kuin koko auton volyymeihin, eli sitten myöskin etupenkkiläiset joutuu sitten kuuntelemaan yhtä kovaa, mitä täällä takanakin sitten. Mutta tosiaan ainakin meillä nuoriso tykkää välillä toimia DJ:nä, niin voivat sitten täältä laittaa musiikit ja
volumet sitten kohdillensa. Jos se musiikki tosiaan soi, niin se voi täältä pausettaa ja voi vaihtaa kappaleita tuosta tai näin, niin se on ihan mahdollista tosta. Sitten täällä valikon puolella, täällä löytyy esimerkiksi tämä APK Pure tuosta, mistä saa sitten ladattua näitä sovelluspaketteja ja näköjään sieltä saa mainoksiakin vähän joka välissä. Ole hyvä. Täällähän sitten näytti olevan monenlaista, mutta lähinnä mä nyt itse latasin sen Netflix-sovelluksen täältä. Kokeilin sitä HBO Maxiakin tänne saada, mutta ei se oikein onnistunut. Se, ainakin ne versiot, mitä mä täältä latasin, niin ei toiminut kyllä tässä näytössä, että ne ei jotenkin ollut yhteen sopivia. Mitähän tämä nyt lähti jotenkin Arena Breakouttia täällä lataamaan. Tämä voi olla aika laginen välillä tämä sovelluspuoli, jos tämä niin haluaa. Nyt se näköjään haluaa, eikä se oikein niin kuin välitä siitä, että mä en välttämättä nyt haluaisi ladata mitään. Olisihan täällä Instagramia ja TikTokia ja WhatsAppia sun muuta tarjolla, mutta kannattaa nyt ehkä jokaisen kuitenkin muistaa se tietoturvapuoli ja muu, että en mä nyt tänne välttämättä halua ihan kaikkea ladata, mitä pystyisi, kun tää ei ole virallinen sovelluskauppa sitten. Täällä kyllä se virallinen sovelluskauppakin on, eli täältä jos mennään nyt pois ja hypätään sitten, tuolla oli toi Play Store tuollakin, mutta en ole nyt kirjautunut tänne mun tunnuksilla, niin sieltä ei sinänsä nyt päästä vielä mitään katsomaan ja se ei välttämättä ihan kaikki ei tässä sitten pelaakaan, niin kuin ne ei ole yhteen sopivia sitten tämän laitteen kanssa. Mapsi löytyy, jos takapenkkilaiset haluaa vähän niin kuin opponoida etupenkin näitä reittivalintoja, niin se onnistuu täältä sitten. Ja tässäkin huomasin tuossa, että niin kun tämän antaa hetken puskuroida tässä, niin sitten se alkaa toimia aika sujuvasti, mutta näin kun sen käynnistää, niin se saattaa lagata jonkun verran. Sitten on tietysti Chrome täällä, voi käydä seikkailemassa selaimella. Tämä on taas aika raskas sivusto, niin sen kyllä huomaa, että sille tulee vähän miettimistä. Sieltä saisit Model Ytä hommattua. Kyllähän tuo maistuisi. Mutta sitten tosiaan, mikä mua kiinnostaa, niin on tietysti tuo YouTube-sovellus. Tänne voidaan laittaa, että Vale-i, eli Vale-insinööri. Sieltä tuo lähti pyörimään. On aitoja, on feikkejä ja on huikea. Sinänsä kuva on tuossa mun mielestä ihan hyvä. Ihan mielellään tuota kattelee ja on riittävän kirkas, ainakin näin täällä autotalliolosuhteissa. En tiedä miten auringonpaisteessa sitten ulkona, sitä en ole nyt testannut itse, kun yleensä mä ajan aina silloin, kun autolle johonkin mennään. Ihan mun mielestä tähän käyttöön riittävän hyvä toi kuvanlaatu tuossa on. Poweria tietysti voisi olla vähän enemmän, niin se jaksaisi paremmin sitten näitä toimintoja pyörittää. Mutta voin näyttää vielä sen toisen, mikä mun mielestä on hyvä tänne takapenkin viihtyvyysosastolle, niin se on tietenkin toi Netflixi tuolla. Tuolta Autolinkin kautta myöskin pystyy linkittämään sen oman puhelimen, eli voisi sitten vähän niin kuin CarPlay-kuviolla sitten tänne peilata mitä siellä omalla puhelimella on, niin se voi joitakin miellyttää. Mä en ehkä nyt niin kauheasti en ole siihen tottunut, niin en osaa sitä kaivata, mutta varmastikin ihan hyvä ominaisuus semmoiselle, joka siitä tykkää. Mä en nyt kauhean kauan uskalla tätä tässä pyörittää, ettei tule taas mitään tuben kanssa ongelmia, mutta nähdään, että sieltä se pyörii aivan jees ja kuva on tässäkin aivan asiallinen, että ei mitään probleemaa siinä. Yellowstoneit pyörii sieltä. Nuo vain. Semmonen se on ja tämmöistä tämä on ja jos tosiaan tämmöiset kiinnostaa, niin tieriltä näitä saa tai jotakin muutakin Tesla-kamaa. Mutta tässäpä kohtaa minä toivottelen mukavat päivänjatkot, niin palaamme taas seuraavassa seikkailussa. Moro moro!